Hei, jumpataan nyt yhdessä hiirikättä. Istu tukevasti tuolissa, selkä suorassa, jalkapohjat tiukasti lattiassa. Nosta kädet olkapäille ja lähde pyörittämään ympäri. Vie kyynärpäät etukautta ylös ja takakautta alas. Ympäri ja ympäri. Tee vielä 4 kertaa. Ympäri. Ja 2. Vaihdetaan suuntaa. Viedään takakautta ylös, kattoa kohti ja etukautta alas. Ympäri ja ympäri. Ja hengittele rauhallisesti. Ympäri, ympäri. 2 vielä. Ja hyvä. Purista sitten kyynärpäät yhteen. Pyöristä vähän selkää niskaa ja avaa auki kyynärpäät taakse. Toinen kerta vielä. Ja työnnä kädet suorana eteen, vedä kyynärpäät taakse ja lavat takana yhteen. Ja taas kyynärpäät. Ja kädet eteen ja veto. 2 kertaa. Kyynärpäät. Pyöristä, avaa, työnnä eteen ja vedä. Vielä. Yhteen, auki. Yhteen, auki. Eteen ja veto. Ja vielä viimeinen kerta. Eteen ja veto. Nosta toinen käsi kohti kattoa, toinen kohti lattia. Jousta 2 kertaa taakse ja vaihda. 1 ja 2. Rytmikkäästi vaihdetaan. 1 ja 2. 1 ja 2. Rinta venyy auki. Ja vielä. 1 ja 2. Ja 2 kertaa. Ja hyvä. Ravistele vähän hartioita. Nosta kyynärpäät kylkiin, kädet siihen eteen ja lähde puristamaan kädet nyrkkiin ja avaa auki. Harota sormet auki. Nyrkkiin ja auki. Purista ja avaa. Purista ja avaa. 4 kertaa vielä. Ja 3, 2. Ja hyvä. Pyöritä sitten ranteita ympäri. Ensin vaikka sisäkautta. Ympäri. Ympäri. Ja painat hartioita alas vielä ympäri ja ympäri. 2. Painetaan suuntaa. Ulkokautta, pyöräytys, ympäri ja ympäri. 4, 3, 2. Hyvä. Laita sormet ristiin ja ajattele, että sulla on pieni pallo kämmenten välissä. Ja pyöritä ranteita vielä tässä. Pidä hartiat alhaalla. Ja voit vaihtaa suuntaa. Ja hyvä. Kädet alas. Lähdetään nostamaan siellä kämmen selkää kohti kattoa. Ja kämmen vuorostaan kohti kattoa. Nosto ja nosto. Kyynärvarren lihakset venyy. Nosta ylös ja nosto. Nosto ja nosto. 4 kertaa vielä. 3 ja 2. Ja kerran vielä. Hyvä, ravistele vähän hartioita. Venytetään nyt kylkeä. Lähde taivuttamaan sivulle sormia kohti lattiaa ja palauta keskelle. Venytys ja keskelle. Venytä. Ja toinen puoli. Vielä 4 kertaa. Ja 3, 2. Hyvä. Selkä suorana, vie korva kohti olkapäätä ja lähde rullaamaan päätä sieltä etukautta toiselle puolelle. Ja tuo takaisin. Voit vaikka sulkea tässä silmät. Ja nautit venytyksestä. Vielä vaihto. Ja palautu toiselle puolelle. Ja kerran vielä. Ja takaisin. Hyvä, nosta pää pystyyn, tuodaan hartiat ympäri, hyvään ryhtiin. Vireyttä ja hyvää oloa päivääsi.